sitten sanoit, että rakastatte isänmaatanne, niin vaikka tämä käsittämättömältä tuntuu, niin tämmöisessäkin tilaisuudessa rakastetaan isänmaata. Joo, kyllä. Ja mä haluan niin... Se, mitä näyteltiin 2000-luvulla Suomessa, niin se tuossa TASI-prosessissa oli pienoiskoossa sitä, mitä tapahtui jossain Itäblokin maassa, miten turvallisuuspoliisi piti käsissään sekä mediaa että politiikan johtajia. Jos tilanne on niin hyvä, että turvallisuuspoliisi voi vuotaa menettämättä kasvojaan, ja mediassa oleva avustajakunta ja poliittisessa johdossa oleva avustajakunta peesa, siitä syntyy sellainen rautahäkki, josta ei pääse kyllä sinne joutuva helposti ulos. Miten DDR:ssä niin sanottu oikeusjärjestelmä toimi? Jos päätettiin, että tämä kaveri nujerretaan, niin se mekanismi toimi niin, että ryhdyttiin levittämään ensiksi huhuja hänestä. Ja hänestä henkilönä kuvattiin näissä huhuissa jollain tavoin henkisesti arveluttavaksi henkilöksi. Ja tämä asianoma itsekin alkoi huomata, että tänne asemassa jotenkin alkoi heiketä. Ystävät alkoivat karttaa häntä, koska nämä ystävät, niiden piirissä levitettiin tätä huhua. Ja sitten yhtenä päivänä Stasin 2-3 virkailija tulee pidättää hänet ja vie tämmöiseen tutkintovankilaan. Ja tutkintovankilassa hän ei itsekään tiedä, miksi hän on siellä, ja häntä aletaan epämääräisellä tavalla kuulustella. Tavoitteena oli ensimmäisessä kuulustelussa saada tämä epäilty haparoimaan lausunnoissaan niin paljon, että se varmisti sen, että mistä tahansa tämmöistä haparoivasta lausunnosta voidaan löytää joku lauseen pätkä, joka ikään kuin viittaa siihen, että olette jo tunnustaneet. Kuulustelu supossa. Sanotaan vaan, että törkeä vakoilu, tai vähän kuin sanoit, että olette lyöneet äitiä. Tämä kuulustelu 6.2. sen idea on mun henkinen nujertaminen. 11 tuntia, come on. Mä väsyn tämän jälkeen, kun ei pysty vieläkään tuomaan esille, mistä mua niin epäillä. Ennen kuin siirrytään edes kuulusteluun, niin mulle todetaan, että seuraavat 3 kuukautta on mulla puhekielto. Herra Ruusi, 88 asiakirjaa. Minun käsitykseni mukaan te olette luovuttaneet toisen valtion tiedustelupalvelun. En ole luovuttanut. Useita satoja sivuja. En ole luovuttanut. Ulkoministeriön muistio Suomen ja Saksan liittotasavallan välisestä kaupasta, päivätty ulkoministeriössä 21. tammikuuta 1976, DDR:n kuittaus teiltä saadaksi 22.1. päivää myöhemmin 1976. Aika aktiivista toimintaa. En ole antanut elämäni aikana yhtään asiakirjaa kenellekään. Mä en ymmärrä tästä mitään. Mä ilmoittanut, että haluan tehdä itse yhteistyötä. Ja toivon, että tämä perinpohjin selvitetään. Että kun kerran mulle on nyt luettu se uhka, että mä saan elinkautisvankeuden, jos mä en tunnusta, niin olisi nyt aika kyllä, nyt kun melkein vuosi on tässä oltu, niin kuulla sitten se, minkä takia tämä näytelmä on näytetty. Että mä oon nyt kestänyt sen odottamisen. Ja se on ollut aika helvetillistä mulle, ystävilleni, perheelleni ja ennen muuta. Joudun taas nyt selittää, että mä aloitin opiskelut 69. Valmistuin 71. No sitten mä pääsin ulkoministeriöön. Idän kaupan toimistossa vähän aikaa, oikeudellisella osastolla vähän aikaa. Yhtäkkiä mut pyydetään Hampuriin postille, kun siellä oleva henkilö jouduttiin nopeasti siirtämään muualle. Ja sitten mulle näytetään Krimin kuva ja mä sanon, että joo, onhan se tähän, mies on Krim. Minä olen niinku vaan... Selostanut tätä muutamaa tapaamista Kremin kanssa, jotka oli sattumoisin.
kun olin veljeni luona lähtiessäni Hampuriin. Kaikki teidän entiset elossa olevat kollegamme tarvittaessa tullaan kuulemaan todisteena siitä teidän uranne alusta tähän päivään asti. Sellaisesta voi tulla sitten erilainen kuva kuin mitä teillä itsellänne mahdollisuus, tai mikä käsitys teillä itsellänne tämmöisistä asioista on. Se tarkoittaa myös sitä, että tämä kestää kauan. Kun mä kotiin palaan, niin mä oon 11 tuntia ollut ratakadulla. Ja mun vaimoni ei saanut tietää mitään musta. Ja mun voimat alkoi olla aika loppu, kun mä tulin kotiin. Ja lääkärin todistus siitä, että mä tarvitsen lepoa. Suojelupoliisi on aloittanut virallisen esitutkinnan presidentti Martti Ahtisaaren entisen neuvonantajan Alpo Rusin epäillyistä Stasi-yhteyksistä. Rikostutkinta on käynnistetty sisäministeri Ville Itälän mukaan jo jokin aika sitten. Rusia epäillään maanpetos- tai valtiopetosrikoksesta. Alpo Rusi ilmoitti keväällä tavoittelemansa keskustan kansanedustajaehdokkuutta. Keskustan silloinen puheenjohtaja kuuli Stasi-epäilyistä kuluneen kesän kynnyksellä. Jos näiden tietojen katteeksi tai huhujen katteeksi tulee jotakin näyttöä tai todisteita, niin hänen on syytä tietää etukäteen, että silloin ehdokkuus ei ole mahdollinen. Mä en ole koskaan oikein Alpoa pitänyt poliittisena toiminnan. Musta tuntuu, että hänellä saattaisi olla hyvin vaikeaa tulla valituksi poliittisten vaalien kautta, koska siinä ei riitä se, että on osaava ja hyvä. Kyllähän se näkyy, minkälaisia ihmisiä on valittu eri instansseihin. Ja Alpo oli suositun isoveljen rinnalla vähän vähemmän suosittu lapsi, ja Alpohan sairasti lapsena polion ja oli ehkä vähän syrjävetäytyvä, ja lempinimensä Jyväskylässä oli Roikkurusi, mikä ehkä kertoo jotakin sitä Alpon kohtelusta siinä lähipiirissä. Sehän kyllä kovin mielellään kehuu saavutuksillaan. Se on semmoinen, jos kuuntelee, niin yhdessä lauseessa on neljä minää. Mä kerran kuulin mutkien kautta tällaisen jutun, jonka todenperäisyydestä en voi varmistaa, että kun suojelupoliisi soitti hänelle ja kutsui kuulusteluun, niin ja siellä oli sitten tietenkin sitä, että oli seurattu ja siellä oli ulkopuolella ollut joku supon etsivä. Niin se oli tullut kohta parinkymmenen minuutin kanssa vaimonsa kanssa ulos, lähtenyt kävelylle ja itkenyt. Alpohan ahkera ja tuottelias ja analyyttinen ihminen, sen takia mä häntä pyysin aikanaan yhteistyökumppaniksi. Hän on osaavainen. Mä oon aina arvostanut Alpoa hyvin analyyttistä otetta asiaan. Kyse oli ajojahdista. Olin astunut jonkun isokkoinkäisen varpalle ja sain maksaa siitä. Minusta tämä maailma ei ole niin järjestelmällistä kuin yleensä luullaan. Ja tietysti silloin, kun joutuu itsettään kohteeksi, niin silloin on ymmärrettävää, että tuommoisia epäilyjä saattaa syntyä. Mutta mä luulen, että mä en Alpoa pysty kyllä vakuuttamaan siitä, että näin ei ole asianlaita. Varsinkin toimittajat varmasti toimii puhtaasti, ainakin suurimmaksi osaksi journalistisin perustein. Ja monesti nämä näkemykset poliittisista ajojärjestä on tietenkin kohteen sitten itse joko keksimiä tai tuntemia, että näin olisi. Mä en ehkä itse ole niin kuin täysin varma siitä, että se lähti poliittisena ajojahtina, mutta siitä tuli poliittinen ajojahti. Taksikuski sanoo Helsingissä muutaman päivän vuoden jälkeen, että siinä sun asiassa älä anna periksi. Mä olin suorastaan järkyttynyt siitä sympatiasta, jonka mä yhtäkkiä sain, kun mä itse olin siinä käsityksessä, että mut voidaan lynkata tuo kadulla. Suojelupoliisi oli saman aikaan selvittäessään tätä 11-69 tapausta pyytänyt Saksasta tietoa myös sellaista koodista kuin 4068-76, joka tunnetaan myös tietolähdeoperaatio Manttelina. Niiden asiakirjojen perusteella, joita tiedetään
Mantelin eli 406876 toimittaneen Itä-Saksan Stasille Suomesta, että voi luonnehtia huomattavasti vakavammaksi kuin tapauksen 11-69. Näitä on muitakin näitä peitenimiä, joita tuli tämän prosessin aikana esille, jotka olivat luovuttaneet hyvin paljon Suomea koskevia asiakirjoja 70-80-luvulla. Ja todella tämä meitä ihmetytti valiokunnassa, että sitten näiden osalta tutkintatoimenpiteitä ei oltu suoritettu, koska heidän osaltaan myöskään välttämättä tavallinen vakoilu, törkeästä vakoilusta puhumattakaan, ei olisi vanhentunut.